Hei, ja tervetuloa taas uuden Sly Cooper-pelivideon pariin. Viime kerralla me lähdettiin Kiinaan, ja täällä on hyvin, okei, mä kehuin tätä mappia viimeksi, ja ajattelin, että nämä on aika siistiä, mutta nyt kun mä katson tätä enemmän, niin tää tuntuu todella sekavalta ja sellaiselta, että mä tuntuu aivan siis satavarmasti tippumaan tonne veteen. Hei, ja me pelastettiin tosiaan Karmeliitta. Mitä sä teet täällä? Taas! Tosta Karmeliitan pätkästä ei pääse kyllä mitenkään eroon missään, mitään kautta. Täällä se on taas tappelemassa. Hei, sehän antoi niinku meille ystävällisesti meille niinku kolikoita. Me itse muuten just viime kerralla tuulattiin kolikoita tänne. Ja me ostettiin tartuntakamera. Ja se täytyisi laittaa nyt johonkin nappiin, jos me laitetaan se vaikka R2. Ja... okei, ehkä... no, kai me sit heitettiin yksi tommonen tartuntakamera tohon. Ihan vahingossa. Ei mun ollut tarkoitus heittää sitä siihen. Miten se toimii? Tartuntakamera. Tuleeks me sitten jotenkin kattoo sitä? En mä ymmärrä. No, antaa se tartuntakamera olla siinä. Musta tuntuu, että kun me ostettiin tuo tosiaan viime kerralla, niin siihen varmaan tulee jonkinlaisia ohjeita ja neuvoja, että miten se sitten toimii. Mutta, kohti päivän tehtävää. Jos aiomme päästä Kunkun tyttären luo, me tarvitaan lisätietoa häistä. Mun puku on valmis! Hyvällä tuurilla! Hän palkkaa mut hääsuunnittelijaksi! Hienoa! Yritä hommata meille muillekin töitä samalla. Soluttautujia ei voi koskaan olla liikaa. Menisikö tämmönen kilppari läpi teille? Tulee pyörätuolissa tonne, joka on varustettu raketeilla sun muilla. Ja sit sillä on tommonen valeasu yllä. Et voi tulla ulos, kukkani. Mutta, kiltti, isäni huolestuu niin kovin. Anna hänen kuulla minusta. Oh no, täällä se on. Vapauta minut täältä. Kiinkunku parka. Näinkö sinä liehittelet vaimoasi? Olet ollut minulle niin julma. Missä olen se niin on? Olen niin onneton. Tuolla. Täältä tullaan. Kunnioitettava kenraali Zhao. Kuulin. Nyt täytyy varmaan valita taas oikein ne sanat, ja viimeksi meillä oli senkaan vähän haastetta. Tarjoamaan palveluksia, niin hän no, katsotaan miten käy. Miten loukkaava, en tarvitse apua. Aha. Anteeksi, en tarkoittanut loukata. Älystäni johtuen olen luonnollisesti kyvykkäs järjestämään tapahtuman. Kuitenkin minulla voisi olla tarve valokuvaajalle. Niin. Moista, rikas päivä. Tulisi tallentaa tulevien sukupolvien ihasteltavaksi. Palvelijani on yksi maailman parhaita valokuvaajia. Niinkö? No, jos hän on niin rupesko hyvä, kiinnostaa? Sitten hän saa kunnian tallentaa tapahtuman. Kuitenkin haluan nähdä näytekuvia ennen työn antamista. Tietenkin! Pyydän häntä saapuvaan heti! Paras olisi, että et tuhlaisi aikaani, hääsuunnittelija. Tapanani on suutahtaa, kun aikaani tuhlataan. Selvittiin puhumalla niin sanotusti. Ei tarvinnut jäädä sinne selvittelemään ja veikkailemaan, että mikä näistä vaihtoehdosta olisi siinä ajatuskuplassa sitten oikein. Okei, Sly! Kenraali Zhao haluaa sulta työnäytteitä! Mä asetin jatkopisteitä paikkoihin, joista saisi hyviä kuvia. Lähesty vartijoita puhumaan. Pitkästä aikaa valokuvaustehtävä vai? Onnea matkaan! Selvä, puhe ylläsi vale asu huijataksesi ja vartijoita. Mites se tota saatiin? No ei ainakaan tosta. Eikä, aloitas, pitääks meidän laittaa tää valeasu? Kyllä, meidän pitää laittaa valokuva ja valeasu tänne käyttöön. pitäisikö meidän laittaa se tota taistelu? Ei, laitetaan se tonne R2 noin. Joo, toivottavasti ei käytetä sitä hassusti. Ja tota, joo, hieno valeasuslai. Hieno valeasuslai. Missäs täällä on ensimmäinen vartija? Täällä. Olisiko tässä alhaalla ollut kanssa? Tässä näytti ihan samalta, mutta se on... Hei! Mikä on temppeli sälasana? Lähetän salasanan! Oh shit. Pitkästä aikaa näitä. Kolmio, neljä, kolmio, ympyrä. Päivä, aurinko, päivä, kuu. Kyllä, minun virheni. Kuunnelkaa läskipäät. Generaalit kuunnelkaa läskipäät. Miehistään, joten kaikille hymyä no tulee, niin. Tai muuten... tai muuten... Zoomia. Miten upea pari. Sä tarvitset vielä lisää ennen kenraali Zhaon tapaamista.
Mä nyt en tiedä, oliko toi oikeesti kauhean hieno kuva, kun tota, ei nyt taaskaan ollut siinä niinku näkyvillä kovin hyvin, mutta no, ihan miten vaan. Ehkä me nyt kävellään tän Asun kanssa, niin me ei vahingossakaan jäädä kiinni kenellekään. Tietysti nopeampahan se olisi kulkea ilman tätä, koska tänkaan me ei voida jostain syystä juosta. Joka on mun mielestä vähän hassua, mutta okei. Noniin, anna tulla. Hei pysähdy! Kerro uuden vuoden salasana. Amkep, löytyi! X44X. X44X? Yö, aurinko, aurinko, yö. Anteeksi, olen huolellinen. Okei, typeryys. Mistä on tämmönen venäläinen aksentti tolla? Mä kuvittelen. Generali Zhao haluaa iloisia kuvia, tajusitteko? Niin. Nyt sitä hymyää. Hymyy huuleen. Miks te lähditte meneen tosta? No niin, kiitos. Nyt ei kelvannut selkäkuva. Mä en ymmärrä, miten toi toimii toi valokuvaus. Jes. Sit vielä viimeinen. Varmaan voidaan ottaa tää pois ja liitää. Tänne me päästään paljon nopeammin. Onpas tää muuten iso tää kartta. Nyt tälleen niin kuin ainakin täältä korkealta katsottuna, niin tää on melko se ison näköinen. Terve! Sua ei kiinnosta jutella mun kanssa, mut sua varmaan kiinnostaa. Odot, ampumme itse salsana heti! Löytyy, tässä se on! 4X-ympyrä X, 4X-ympyrä X. Oliks tää? Yö. Tuli niin nopeasti. Oi, en tunnistanut sinua. Okei, okay, te siinä hymyilkää. Generaali haluaisi kivan parikuvan. Parikuva? No tossa on nyt yksi tommonen ekstra. Tuli tohon eteen. Hoitele hänet! Ei... Miksi se menee tohon saman tien messiin? Olisiko se tää? Mietinkin, että täällä on joku tämmönen ansa. Hups. Käskö tää? No niin. Rakkauden katse. Oikeasti, Sly! Nämä kuvat näyttävät hyviltä! Käy näyttämässä nämä generaalille! Hän varmasti vakuuttuu! Ihan varmasti. Tän näköinen tyyppi, kun tuo jotain valokuvia, niin totta kai. Tältä tyypiltä astasin vaikka imurin. Tai mitä tahansa, milloin ikinä se tuliskaan. Tai missä ikinä tuliskaan vastaan, sanotaan näin päin. Tää on vakuuttavan näköinen. Slice kyllä saadaan niin uskottavan näköinen silloin, kun sille pistetään vaan kunnollinen valeasu ylle. Ota samalla kenraalista pari kuvaa! On aina hyvä idea tutustua vihollisensa! Sä tylin katoit sitä silmiin äsken, Mentli, niin miksi meidän pitää ottaa siitä kuvaa? Ah, paparazzi. Saanko olla hetkeäkään rauhassa? Otahan kuva paremmalta puoleltani. On varmasti mahtavaa tarkkailla tällaista karismaa. On, on. Kattokaa minkään näköinen se. Miksi minä olen aina huomion keskipiste? No eikö tykkää siitä? Oi, hyvä kuva. Katsopa tätä asentoa. Vakuuttava tie. Tuo riittää, Sly. Noni. Nyt olisi hyvä puhua generaalille. Noni. Mä ajattelin, mä odotin vaan sun käskyä. Generaali Zhao, kuten varmaan arvasitte, olen maailmanluokan valokuvaaja, joka toivoo vaatimatonta roolia mahtavissa häissänne. Näytäpä työnäytteitäsi. Minulla on tarkka silmä. Katso vaan. Mulla on todella hyviä kuvia sun vartijoista. Näin vilkaisulla oletko maailmanluokkaa? Tietenkin teidän korkeutenne. Tietenkin olen. Kato näitä viiksiä. Voiko näiden viiksien kanssa epäonnistua? Ja ei. Perspektiivien hallintaan. Juu. Nämä ovat riittäviä. No niin. Saat luvan kunnioittaa häitäni kuvaamalla. Voi tuhannet kiitokset, herrani. Kiitos tästä. Olen varma, että näitä häitä ei kukaan tule unohtamaan. Kukaan ei tule näitä unohtamaan. Ai että, mitä liimalaapa täyteen sanoja se keksi yrittääkseen kehua mun kuviani. Ne oli ihan hetkessä räpsästy. Ihan perus se lehvie. Ihan perus se lehvie. Peini se lehvie oli toi. Sama taso. Ne ei vaatinut mitään spessu. Hetkonen. Neiti Fox, tulitte sopivasti paikalle. Minulla on onkin ollut teitä hirveä ikävä. Terveisin Sly Cooper. Tuonne asti pitäisi päästä, mutta suuri kysymys kuuluu, että miten me päästäisiin sinne helpoiten. Mennään tähän veneen päälle ja tämähän ei vie yhtään minnekään varmaankaan. Paitsi että me päästään tämän purjeen päälle. Ja sitä kautta me päästään hyppäämään varmaan tolle laiturille.
Tai jos ei tolle laiturille, niin... Miks et sä ota siitä reunasta kiinni, niin kuin sä aina otat kaikista reunoista kiinni? Hypätään sitten tänne. Selvä. Hemmet. No niin, mennään tästä ylös. Meidän seuraava tehtävä paikkamme kun nimittäin on tossa. Okei. No ei sitten mennä tuolta kautta. Kauheen vaikeen kautta nää välin pitää vetää. Täällä olisi tämmönen safe. Mä en olekaan noita pitkään aikaa edes löytänyt noita safeja. En oo kiinnittänyt niihin siis huomiota laisinkaan. Miten me ei päästäis tonne? No siellähän on tietenkin tommonen apsiapinainen. Hei, saati elämäpisteitä. Niitä me tarvitaan. No niin. Joten käännetäänpä ne avaimet. Se on kyllä vaikeaa. Avaimissa on itse tuo järjestelmä. Ja niitä kantavat vartijat ovat jatkuvassa radioyhteydessä. Eli siis, jos me viedään avain ekalta vartijalta, hän ilmoittaa siitä ja toinen vartija tuhoaa avaimensa ennen kuin me saadaan. Ahaa. Aivan. Meidän pitää viedä avaimet melkein samanaikaisesti. Koska sä olet tässä mua parempi, mun on paras aloittaa. Okei, mä meen valmiiksi kohteen taakse. Soita, kun saat vietyä avaimen, niin mä toimin. Selvä! Sos. Mitäs me vaan oltais vaan vaihdettu sinne avaimen tilalle jotain muuta? Käyks täs, mä tuun tähän. Valmiina ollaan. Mä oon valmiina tähän. Anna tulla, Petri. Heti kun sä viet avaimen, mä vien tältä toisen. Selvä! Mä etenen kohti ykkösavainta! Ja mehän ollaan se, joka tässä etenee. No niin, mä mietinkin, että ei tää nyt voi mennä niin, että... Vaan toinen tekee kaiken. Missä asti se on tuolla? Okei. Nukutetaas toi kaveri. Teesi possunen. Räjäytetään se. Se on tuolla se toinen. Eli meidän pitäis päästä tänne. No, tässähän on... Mikäs tässä on? Eiku joo, tää oli vaan tämmönen ansajuttu. Me ollaan nyt asemissa. Okei. Okay. Aha. Sieltä löytyy kolikko. Toinen kolikko. Täällä ei kolmannen kerran kolikoita. Sit se avain, kiitos. Nyt, Sly. Avain hashtag 2. Oh-oh. Nyt on kiire. Ennen kuin vartijat ilmoittautuvat. Sos. Yksi. Yes. Okei, okay. Siellä ei ollutkaan mitään muuta kuin toi avain. Avain on ehjä. Tavataan seuraavaksi kenraalin patsaan edessä. Varmaan tätä venettä hyödyntäen mennään tänne. Joo. Tää on hyvä. Mennään tuossa suoraan ton vartijan näköpiirin alta. Sitä harmittaisi niin paljon, tai kaikki näitä vartijoita tässä Sly Cooperin historian aikana varmaan ärsyttäisi todella paljon, jos ne vaan tietäisi. Et kuinka lähellä minä olen Slyna ja muina kumppaneina mennyt. Ja ne olisi voinut saada mut kiinni, mut ne ei ole sitä tehnyt. No niin, toi lähtikin vähän eri suuntaan toi vene, kun mä oletin, joten piti hypätä äkkiä tänne. Jaa. Jaiks. Toivottavasti se ei hälyttänyt. Toi vähän niinku näki mut sit se lähti karkuun. Musta tuntuu, että se ei ihan just nähnyt mua. Ihme, kyllä nyt täytyy olla varovainen. Mikäs olisi turvallisin reitti tonne? Miks mä vaan mennyt tätä reunaa pitkin? Mä taisin yrittää vältellä sitä nyt possua, mut sit siellä katolla olikin joku. Joo, en mä tiedä. Välillä näitä ei pysty selittämään näitä mun päätöksiäni niin näissä. Sos. Ah, okei. Okay. Ole hyvä. Ihan kasuaalisti nakkasi tossa 5 metrin päästä avaimen, vaikka sinusta on antaa kädestä käteen, mutta... Mä olen valmis menemään sisälle. Oletko varma, että et tarvitse mun apua? Tämä ongelma taitaa ratketa vain teknologialla. Aha. Niin, no, pidä sitten hauskaa teknologiallasi.
Älä odottele! Tässä voi mennä koko yö! Okei. Koko yö. Et se lukittu ovi ja avaa se päästäksesi sisään. Se on varmaan se ovi sitten tuolla. Okei. Toivottavasti me päästään täältä. Päästäänhän me. Meillähän on tää rakettireppu. Nyt mä mietin, pitäisikö mennä vasemmalta vai oikealta. Mennään oikealta. Mun on semmonen fiilis, tää voisi olla parempi. Parempi reitti ehkä. Joo. Varotaan, et me ei jäädä kiinni. Täällähän tätä porukkaa piisaa. Onneksi sä et huomaa, onneksi nää on niin sanotusti lyhytnäköisiä, kun näin näe yhtään sen pidemmälle kuin mitä niiden taskulamput valasee. Näin. Täällä on kaksi haurasta lukkoa. Mä pääsin vieläkään sitä yli, että joskus oli, siis lai kakkosessa oli niitä hauraita lukkoja. Ne on edelleen tässä mukana. Menossa mukana. No niin. Sä et laskenut leikkiä turvajärjestelmien tasosta. Toivottavasti tartuntakamerasi saa houkuteltua vartijan painelaatalle, tai et ikinä pääse tuolle ylätasolle. No niin, tartuntakamera. Tule vartija punaiselle painelaatalle. Tämäpä onkin mielenkiintoista. On taas joku ihan uudenlainen lelu. Mihin me voitais mennä? Tänne. Rikotaas nää nyt sitten. Tästä. Pois tieltä. Missä täällä on se punainen laatta? Amen, ei me päästä tonne. Taas on käänteinen ohjaus. Voi hyvää päivää. Siis pitääks mun saada se... Häh? Missä täällä on joku punainen laatta? Tuolla jossain! Missä? Ai tuolla! Okei. Tossa! Okei, no nyt se löytyy. Eihän mä nyt... Pitänyt hetikä... Tuu nyt siihen punaiselle laatalle. Hienoa. No niin. Politiikka, että hän pysyy laatalla. Onnistua se. Okei, toi avasi oven yläpuolelle. Houkuttele ylävartija toiselle painelaatalle, jotta ovilaaserit sammuvat. Kauas mahtaa niinku nukkua toi toinen kaveri. Tuota noin niin, selvä. Missä se on se toinen kaveri? Häh? Haloo? Ei herra jumala, se on jossain ihan super kaukana se toinen vartija. Kun en mä näe sitä. Se varmaan just itse asiassa taitaa mun epäonnekseni käppäillä tuolla jossain. Toisella puolella. Mä kyllä näen sitä. Mä en siis edes näe sitä. Oh my god. Näköjään tässä on jotkut HP-palkit. Noihin valoihin ei saa osua. Tuu tänne sanoo! Hyvä, se tuli. Joo, okei. Tää kaveri... Tän keskittyminen herpaantuu nopeasti. Eli... Tuu tohon noin. Mennään tänne. Sit rikotaan. Sos! Ei näin. Sinne meni. Etkä sä vaan lähtenyt meneen. No lähti. Se lähti meneen. Se on maailman pisimmällä tuolla. Ai se toimii ihan vaan, että sä huudat hämää. Mä katsoin, tuossa on koko ajan ollut toi nappi, että teet tommonen hämäysliike. Mä en uskonut, että se toimii. Mihin sä... No niin, päästäisikö sit tänne ylös? Noin. Hei Rumilus!
Kiitos. Ja sit suoraan ylös. Mennään tänne passiin. Tohon noin. Nukuta hänet, kun hän on laatalla. Joo. Hienoa. Reitti on selvä. Olipas tää tarpeettoman vaikeeta. Ja töykästä. Joo, ja vanha kunnon hakkerointi. Okei, edessä on siis hakkerointia. Ja mä toivon todella, että nämä tyypit ei herää ihan herkästi. Mä yritän kerätä vaan pisteitä ja massia. Täältä saisi kyllä rahaa. Pitäisikö meidän yrittää ottaa täältä vähän rahaa? Otetaan jaare siis samalla. Come on. Ei tässä mikään kiire voi olla. Kato. Keskisuuri kultakimpale. 29 taalaa. Tai siis kolikkoa. Kyllä se kannatti näköjään ottaa. Yes. Sitten meidän pitää mennä. Ja meidän pitää väistää näitä valoja. Mä en edes tajunnut äsken, että meillä on täällä tämmönenkin vaara. Näitä pitää väistää. Mä aloitan, että meidän pitää mennä tänne. No tietenkin se on täällä näin tämmönen ihan... Ihan randomilla on tämmönen pikku häkkeröintikone täällä. Koska miksei? Nyt Riko on kyllä kostoks kaikki paikat. Tää on ollut liian vaikea. Noni. Sieltä tuplaboksit. Ai että, tätä kolikoiden juhlaa. Noni, noni, noni. Hakkerointia voi ei. Tää sattuu kyllä, jos multa kysytään. Häätiedot ovat näiden palomuurien takana. Hups. No niin. Eli, meidän pitää rikkoa toi muuri tosta. Siinä on tommonen suojakilpi. Ja samalla meidän pitää näköjään liikkuu koko ajan, koska toi pirulainen ampuu. Soos. Noin. Sitten saadaan tää pallo tänne. Kiitos. Joo, sit. Noniin, no. Noniin, tota ei laskettu. Mä olin ihan pihalla. Mä en tiennyt, mitä mun piti varoa. Tiesin kyllä koko ajan varsin hyvin. Meidän pitää vaan kierrit, tai siis pyörii tän ympäri. Ampuu se sen suojakuori rikki. Miksi on niin vaikeet? Noin. Tää kuljetetaan tänne. Ja sit varotaan tätä kaveria. Meidän pitää seurata sitä meidän tolla tatilla. Fuck, mä en pysy peräs itekään. Mä en pysy itekään peräs. Tää on liian vaikeeta mulle. Niin kun tiedätte, niin... On ihan liian vaikeeta seurata tavallaan molempiin suuntiin. Oh no, miten noi tulee tosta läpi? Mun palomuurista. Mikä hyöty tosta nyt on? Joo, ei hyvää päivää. Okei, no niin. Mun on aivan liian hankalaa tässä keskittyä siihen, että... Mä pyörin itse tässä ympyrää ja samalla mun pitäisi sit seurata tällä mun tähtäyksellä, kun mä haluan ampua näitä. Okei, tän pitäisi olla nyt ihan helppo nakki. Sieltä lähti eka. Toivottavasti ei tuu enempää hakkerointia. Mä en tiedä, onks mun fiilistä hakkeroida just nyt. Äkkiä tänne ja käännä. Ah, jes, kiitos. Kiitos. Mä olen Nero isolla N:llä. Sä olet Nero isolla N:llä, aivan totta, Bentley. Me tehtiin se. Tää oli kyllä aika mielenkiintoinen, että meillä oli, mitä tuolla niin kuin tartuntakameralla pystyi tekemään. Nyt mä sen opin. Ja sen mahdollisuudet olivatkin rajattomat. Okei, sit tarvis lähteä takas varmaan päämajaan. Jotta me voidaan ottaa seuraavaksi Murray kantoon. Ja tää on varmaan oikein hyvä hetki taas lopettaa tää jakso tähän. Kiitos todella paljon, että katsoitte. Kiinan kartta on tuonut ainakin huomattavasti uusia kulmia tähän, että miten tätä peliä pelataan, joka on mun mielestä itse asiassa ihan hauskaa. Mutta mä ajattelin, että sä kuolisit, mutta... Kyllähän se sit kuoli, kun sen sai tänne. Mut joo, pakko sanoa, että on tuonut aika paljon uutta kulmaa tähän peliin, kun on ihan erilaisia tehtäviä, mitä tehdä. Mut siis pakko kyllä sanoa, että niinku aikaansa edellähän tää tekele on ollut. Ja nyt tulin ihan väärään paikkaan. Meidän pitää mennä tuolta oikein. Tää on ollut huomattavasti aikaansa edellä, kun on tullut tämmösiä ihan erilaisia pelejä. Tosi iso upgrade niinku verrattuna siihen Sly 2. Mä oon todella yllättynyt. Positiivisella tavalla tietenkin. Come on. Moikka. Kiitos. Olipas noin huonoja noin bossit. Missä se on se meidän base? Tuolla. Ja kukaan ei kuule mitään, kun yläpuolella raketit paukkuu.
loistavaa. Mutta ei muuta kuin takas baseen ja laitetaan jakso säppiin. Me nähdään taas ensi kerralla, kun me siirrytään tekemään tehtävää vihdoin ja viimein Merrille. Ei ole pitkä aikaa päästy pelaamaan Merrille, joten mä oon tosi innoissani. Nähdään taas. Se on. Moro.